No niin, terve taas. Muotojen etsimässä ei ole kauheasti päivittynyt lähiaikoina hirveiden kiireiden takia, ja sen vähän mitä se on päivittynyt, niin se on keskittynyt aika paljon Keravan graffitiseinään, josta mä nyt olen ehkä vähän alkutohinoissani niin kuin viime vuonna Suvilahdesta. Mutta koska tää on nyt tietyllä tavalla ihan kiinnostavaa ihmisille, niin pitää nyt kertoa sitten. Elikkä, kuten huomaatte, niin Keravan graffitiseinä on tällä hetkellä jo voimakkaasti käytössä. Viime viikolla siihen saatiin vedettyä pohjamaalit ja nyt tää saa käydä jo kyhäämässä ihan vapaasti. Tietyin rajoittein itse asiassa, mutta ne säännöt tulee sitten kehiin myöhemmin. Eli eipä muuta kuin lekat messiä, antakaa palaa. Musta on ainakin, mä käyn täällä melkein joka aamu näissä tohinoissani, joten käykää maalaamassa, niin mäkin pääsen fiilistelemään. Ei muuta kuin kiitoksia ja go go!